Tervepä terve. Minä panin tuon kellon näyttämään, että milloin minä tämän videon tekemisen aloitin. Tuo on vielä vanhassa talviajassa, eli se on 23. Tuosta ajasta tunti enempi. Niin, nyt kun on nämä kunnallisvaalit meneillään, eilen kävin tuossa torilla ja sitä ennen jo oli lukenut lehdistä, kun lehdet vahingon iloisena tekevät juttuja, että tästäkin kunnanvaltuustoehdokkaasta on paljastunut taustalta rikostuomioita. Niin siitä on lehti ilkkuna, että kun on tämmöisen otettu kunnallisvaaliehdokas, kun on rikoksia taustalla. Niinhän se pitääkin tuoda nämä entiset aiemmat tekemiset kaikkien tietoon. Eivät he ensimmäisenä ole kertomassa, mitä sitä on tullut tehtyä aikaisemmin. Onko ne olleet urotekoja vai rikoslain alaisia tekoja. Ainahan ne positiiviset asiat ensimmäisenä tuodaan kuntavaalikamppailusta ja muissakin vaalikamppailusta niin ensimmäisenä esiin. Ja ne unohdetaan ne rikoslain alaiset tekemiset. Kuinka sattukaan tuossa Matti ja Liisa lehdessä oli viime viikolla paljon lehtien mainoksia. Tuossa viime viikolla olevassa lehdessä oli paljon juttua näistä kuntavaaleista. Ja ehdokkaat panivat parasta, mitenkä kukin iskulauseita oli keksinyt. Minun pisti silmään yksi kunnallisvaaliehdokkaan mainoslauseet ja rupesin miettimään, että onkohan tämänkin jäsenen ehdokkaan taustalla mitään semmoista, mitä se ei ole itse kertonut. Ja rupesin asiat käymään läpi tässä viimeisen 2 vuoden ajalta. Sitä edeltävät tekemiset ovat jossakin muussa yhteydessä tuotu jo esiin. Ja myös tulevaisuudessakin tullaan kertomaan tästä 2 vuotta taaksepäin ja siitä edeltävältä ajalta. Nyt en kerro niistä, vaan tästä 2 vuoden jälkeisistä tekemisistä, mitä tämä kunnallisvaaliehdokas ei ollut muistanut sanoa. Se on aina, että en muista. Ikävät asiat unohdetaan yksinkertaisesti tekeytymällä muistamattomaksi. Mutta minulla on hyvä muisti. Ja tuo minun lakikirjani velvoittaa, että jos minä en muista, niin älä sano väärää todistusta lähimmäisistäsi. Tämä se on se minun lakikirja. Tämä kieltää sanomisen väärän sanan lähimmäisestäsi. Se pitää mielessä kaikkien, jotka haluavat elää sovussa oman tuntonsa kanssa, ettei tule ristiriitaisia tilanteita. Niinhän tässä kävi, kun minä tuolta suurta arkistoani tutkiskelin, niin löysin tämmöisen paperin. Näytänkö minä teille ja kiinnostako tämä niin paljon tämä minun paperi, että pitäisi teille näyttää. Näytetään nyt kuitenkin.
Poliisi setähän se on minua muistanut. Poliisi setä on taas muistanut ampujamani ja tämmöisellä paperilla. Tää siltä unohtui se paperi minun paperitteni joukkoon, niin sillä tämä minulla on. Ei se olisi muuten antanut tätä. Mutta kun se epähuomiossa jätti sen paperin, niin minun paperitten joukkoon. Tai se tarkisti ja minä tarkistin ja sitten se jäikin minun paperitten joukkoon. Ei tämä ole sen kummempi kuin kuulustelukertomus. Minä tuun nimen rikoksesta epäilyn nimen mustasi ja tuon poliisimiehen nimeen. Se oli mukava poliisimies. Tämä oli asiallinen. Se ei huutanut niin kuin Martikainen. Martikainen luuli, että mulla on kuulossa heikkoutta, niin se käytti voimakasta ääntä. Niin tämä kuulustelupöytäkirja liittyy tähän kunnallisvaaliehdokkaan tekemään rikosilmoitukseen. Ja tämä kunnallisvaaliehdokas on Markku Ukkonen. Tämä Ukkonen oli tehnyt 2 vuotta sitten, yli 2 vuotta sitten minusta rikosilmoituksen. Ja nimike teon kuvauksena oli nimikkeenä kunnianloukkaus. Minä olen vähän ajatellut niin, että onkohan tällä miehellä enää semmoista kunniaa, jota pystyisi loukkaamaan. On sillä tämän 2 vuoden edeltävältä ajalta sellaista toimintaa, että ei siinä enää päätä silitetä. Mutta minä nyt kerron tästä kunnianloukkauksesta, minkä se oli asianajajan välityksellä oli tehnyt. Ei ollut itse tehnyt sitä. Ja minulle poliisi soitti viime kesäkuussa. Tätä kuultavaksi, kun on tämä Ukkonen minua taas muistanut rikosilmoituksen. Niin minä kysyin, että mitäs minä nyt olen tehnyt. Niin sanoi, että sinä olet julkaissut videon kuin rollikalenteri. Minä, että eihän sinä puhuta mitään tästä Ukkosesta, siinä rollikalenteri-videolla. No se oli sanonut, että mitä siellä videolla sanotaan hänestä. Minä en sano sitä, koska tämä teonkuvaus on vasta sitten julkinen, jos se hylätään tai käräjäoikeuteen on viety se asia. Kun se siellä tulee julkiseksi, niin sitten minä saan sen tarkemman teonkuvauksen sanoa. Se on sitä rollikalenterista kysymys. Käykääpä katsomassa tämä video rollikalenteri, niin tutkikaa tarkkaan, että täyttääkö se rikoksen tunnusmerkistöt. Tai puhutaanko siellä Markku Ukkosesta mitään siellä videolla. Se selviää, kun käyttää sen katsomassa. Siellä ei puhuta mitään tästä Ukkosesta, sen tekemisistä. Siellä on maininta vaan tästä Jonsan Saha Oystä. Se on osakeyhtiö. Ja tämän Jonsan Sahan toimintaan liittyy tämä minun video. Ja kaikki asiat siellä, mitkä kerrotaan, ovat tosi asioita. Niin minä, kun siitä on jo yli 2 vuotta, kun minä sen videon julkaisin helmikuun lopussa, tai 23. 24 tuli 1 vuosi ja nyt tuli täyteen se. Eli tämä on jo vanhentunut tämä asia. Minä soitin tuonne
Iisalmen syyttäjä, Itä-Suomen syyttäjä alueelle ja kysyi, että onko teillä semmoinen asia, kun tämä ukkonen on tehnyt minusta rikosilmoituksen. Niin sanoi, että kyllä heillä on. Tämä on naurettava, kun jatkuvasti syöttävät minusta näitä rikosilmoituksia, niin mullahan menee koko aika näiden kanssa vaan aika, kun mä näitä selvittelen. Niin minä kysyin sitten, että milloin se poliisi on jättänyt ne paperit sinne Itä-Suomen syyttäjäalueelle. Niin sanoo, että lokakuussa. Eli viime lokakuussa on poliisi jättänyt ne paperit. Että ei tämä ihan nopeasti ole kulkenut tässä viranomaisportaassa. 2 vuotta sitten jo tehtiin rikosilmoitus ja minua jo toista vuotta oli kulunut, sitten minua kuultiin ja nyt on mennyt jo siitäkin kohta vuosi ja ei ole vielä päätöstä. Mutta näinhän tässä tulee käymään, kun minä saan sen Itä-Suomen syyttäjältä sen vastauksen. Se olisi pitänyt jo varmaan minulle lähettää, mutta minä soitan sinne ja kysyn, miksi ei ole lähetetty. Jos on näin, että ei ole edes vielä käsiteltykään, niin on se vanhaksi jo ehtinä menemään. Ei ukkonen tarvi enää rahoja luultavasti enää odotella. Niin sitten kun minä sen päätöksen saan sieltä syyttäjän virastosta, niin sitten minä teen tästä ukkosesta rikosilmoituksen. Perättömästä ilmiannosta. Koska siinä videolla ei ole sellaista asiaa, että se täyttäisi kunnianloukkaus rikostunnusmerkistön. Niin sitten se muuttuukin tämä ukkonen vastaajaksi ja minä asianomistajaksi. Ja sitten jos tämä asia etenee sinne poliisiin, se tutkii ja jättää sen tutkimatta. Ja sitten minä saan nostaa itse syytteen tätä ukkosta vastaan. Nyt kun minä olen puhunut tästä ukkosen tekemästä rikosilmoituksesta, niin kun siitä on 2 vuotta jo aikaa, niin onhan tässä tämän 2 vuoden aikana kerinyt tapahtuman vaikka minkälaisia asioita, mitä ei ole vielä saatu päätökseen. Niin siellä voi olla semmoistakin yllätystä, että minäkään tiedä, että onko tämä ukkonen tehnyt minusta vielä lisää rikosilmoituksia. Kun minä olen näitä videoita julkaissut senkin jälkeen, mistä minä olen käsitellyt näitä ukkoseen liittyviä asioita sen oikeudenkäynnin osalta. Onhan hän saattanut tehdä jo lisääkin näitä rikosilmoituksia minusta, että minä en vielä tiedä niistä, kun ei ole mulle soitettu. Mutta tämä nyt käsiteltävä rikosilmoitus on kyllä jo minun käsittääkseni jo vanhentunut. Mutta minulla on sitten syyteoikeus tähän asiaan ja sitten se rupeaa ainakin jollekin maksamaan tämä asia. Että pitäisi jonkunlainen maltti olla näissä rikosilmoituksen tekemisissä, jos meinaa toimia niin, että se rahatalous pysyy kunnossa. Että ei niitä niin voi vaan kirjoitella niitä rikosilmoituksia, mutta kun tällä oli siellä käräjäoikeudessa silloin tuomarikin vänkärinä. Tuomari rupesi vänkäriksi nämä ukkosen asiaa ajamaan. On se kyllä käsittämätöntä, että tuomari on vänkärinä. Niin kuin tässä tapauksessa on ollut. Mitenkä käy tuomarin? Ei tuomari voi toisen puolelle asettua ajamaan yksistään tämän asianomistajan asiaa, vaan pitää ottaa tasapuolisesti, mutta niin ei ole käynyt. Niin tässä lehdessä oli mainos, että kädet täynnä valmiina tekemään.
katse eteenpäin. Niin olisihan ne hyvä selvittää ne taakse jääneetkin asiat ennen kuin rupeaa eteenpäin katsomaan. Mutta eihän niitä muuttua näitä ikävämpiä asioita, mitä on tullut tehtyä julkisuuteen kuin ampuja männy. Ei ainakaan tämän valtuutetun osalta muuttua esille. Käytäpäs tuolla välillä tuolla torilla katsomassa, mitä siellä tapahtuu. Tämäkin, mikä sanoo, että katse eteenpäin, niin minun mielestä olisi kyllä aika tärkeää katsoa sinne taaksekin päin, mitä sitä on tullut tehtyä. Näkyy nekin taakse jääneet tekemiset kyllä helposti unohtumaan. Ja kyllä tämäkin kunnallisvaaliehdokas vielä tietää, mitä on tullut tehtyä. Nyt tämä puheena ollut kuntavaaliehdokas on myös tällä hetkellä kunnanvaltuutettu. Haluatteko, että hän pääsee jatkamaan edelleen kunnanvaltuutetun tehtävää, kun nyt teillä on tiedossa, mitä hänellä on menneisyydessä tapahtunut, jota hän ei ole itse tuonut julki. Ei se rikosilmoituksen tehtailu ole kyllä, perättömien rikosilmoituksen tehtailu ei ole kyllä rehellisen henkilön toimintaa. Onhan niiden äänioikeutettujen hyvä tietää muutakin kuin mitä ne on itse kertoneet. Mutta varmaan se muiden ehdokkaiden osalta ei tarvitse menneitä kaivella. Kyllähän ne niin rehellisiä ihmisiä on, ketkä asettuvat tänne vaaleihin ehdokkaaksi, mutta tässä tapauksessa tämä ukkonen niin ei ole minun mielestä kyllä ihan kaikilta osin kertonut, mitä sillä taustalla on, mitä hän on tehnyt. Niin kuin tämänkin rikosilmoituksen, että minä olisin väittänyt röllikalenterivideolla jotakin sellaista, mikä ei ole totta, perätöntä, mutta siellä ei ole väitetty mitään perätöntä tästä ehdokkaasta, eli ukkosesta. Sen voitte käydä katsomassa ja toivoisinkin, että kävisitte katsomassa sen rollikalenterivideon, ei röllikalenteria kuitenkaan. Niin voitte itsekin sitten muodostaa käsityksen, onko tämä ukkonen tehnyt minusta perättömän ilmoituksen. Mutta minulle on muodostunut tästä ukkosesta nyt viimeisen 2 vuoden ajalta ja sitä edeltävältä ajalta sellainen käsitys, että jos hän tulee valituksi kunnanvaltuuston nyt meneillään olevissa vaaleissa, siitä vaalikaudesta saattaa tulla lyhempi kuin 4 vuotta. Tämä on minun ennustus. Jäädään mielenkiinnolla seuraamaan, pääseekö hän valtuutetuksi ja sitten tuleeko siitä valtuustokaudesta 4 vuoden pituinen. Minun käsitykseni on, että ei tule. Jonkunlaista taustatietoa minulla varmaan on, koska minä näin ennustan.
Sanon vielä, että näyttää ihmisille olevan tuo tuulivoimakysymys semmoinen maankieli, että ketä he äänestävät. Minulla on ensi viikolla, jos on hyviä säitä, niin minä käyn tutustumassa tuohon Oulujärven rannalla olevaan tuulipuistoon. Niin voitte sitten katsella videolla, että miltä ne näyttää ne myllyt siellä maastossa ja ilmasta katsottuna. Ja samalla voin käydä myöskin Kajaanin lentoasemalla välilaskussa. Vielä pitää antaa kiitokset ja tunnustus näille minun tilaajille, että olette olleet suurena apuna ja tukena minulle tässä asiassani, kun olette hyvin monet ovat myötä eläneet, että saisin tämän asian eteenpäin ja ratkaisuun. Kohta on melkein 4000 tilaajaa, 50 näyttäisi puuttuvan nyt tällä hetkellä sunnuntai-iltana, kun asialle saadaan riittävän paljon julkisuutta. Ei nämä viranomaisetkaan uskalla sitten tehdä niin röyhkeästi vääriä päätöksiä. Minä uskon, että nyt jo on ollut apua tästä, kun minä olen saattanut tämän asian julkiseksi. Että hyvin monet jo tietävät, miten on toimittu tuolla käräjäoikeudessa. Niin suuret kiitokset kaikille tilaajille. Kyllä me tästä asiassa eteenpäin päästään. Sen minä voin teille luvata jo nyt. Vielä muistutan, että muistakaahan tilata kanava. Ei enää monta puuttuisi. 50 tilaajaa. Olisi 40. Olisi sitten 4000 tilaajaa. Ei minulla tällä kertaa muuta. Kaikille rehellisille kuntavaaliehdokkaille menestystä. Nimenomaan rehellisille kuntavaaliehdokkaille menestystä. Jonkunhan niitä asioita pitää hoitaa. Mutta tällaiset, ketkä salaavat menneisyytensä ja mitä sillä on tapahtunut, niille en toivota menestystä. Minun mielestäni tämä nyt puheena ollut kuntavaaliehdokas ei täytä niitä kriteerejä, mitkä kunnan edustajina toimivat ja päätöksiä tekevät. Kiitos. Hei.